oikein hyvää päivää ja tervetuloa kuule uuden vlogin pariin. Me ollaan kuule Tampereen lähdössä shoppaile ennen sitä ja ei muuta kuin auto kohti, täällä on mahtava sää. Mikäs paikka vai mihin auto voi jättää? Tässä liikennettä. No niin tekee. Kattokaa nyt, tuolla tämmönen raitti. Kun semmosen tukee päälle. No onko vaan? Hevos trailerit. Niin, tänne tulee. No, mitäs? No ja näin kohti hevosmessuja. Täällä alkaa olla jo kivat jonot. Ihan mukavaa, kun en ennen täällä käynyt. Niin. Katsotaas, mitä täältä löytyy. Nää on nyt tosiaan ekaa kertaa missään näytillä. No niin, mitäs nää on? Siinä on lampaanvillaa hyödyntäen tehty tuotesarja. Siinä on pädejä, jalkasuojia, polvisuoja, niskasuoja, vuohissuojia. Ja niihin kaikkiin saa lampaanvillan tänne sisälle niin kuin verkkoon. Tässä on siis tallisuoja kautta kuljetussuoja, missä käytössä nyt sit tarviikaan. Ja tässä on tää pädi. Tää vaikuttaa kivaa. Sitten on kahta vahvuutta ja sitten siellä on tää villa sisällä. Ja sitten tietysti on ihan tavallista villaa. Joo. Nää joutuu ihan pintelillä sitten käärimään. Meet and greet. Oletko menossa minne? Purunkuivike on käytännössä sama asia kuin purupelletti, mutta se on rikottu tämmöiseksi pieneksi. Eli se tarkoittaa sen, että kun hevonen tallaa sitä karsinassa, niin se pikkasen nopeammin aukeaa tämmöiseksi ihanan pehmeäksi sahajauhopatjaksi, missä hevosen on sitten hyvä olla. Ja murukuivike on tosi imukykyistä tavaraa. Tähän on laitettu suunnilleen saman verran pellettiä ja vettä ja sitten se ottaa sen kaiken veden vastaan, niin sitten tulee tämmöinen kuiva, hyvä alusta. Morjes, morjes. Eli kuiviketurve on sitten hyvä, että on, meillä on turve on antibakteerista, sitten turve imee hyvin nesteet ja turve vie hajut mennessäänsä, eli talli ja muut tilat pysyy raikkaana. Ja sitten vielä sen jälkikäyttö on tässä tosi olennainen, eli pystytään kompostoimaan ja käyttämään maanparannukseen pellosta. Perfect. Upper body back, shoulders back. Perfect, that's nice. And let the jump come again. And don't open your strikes. That's really nice. Make it easy with your leg, that's perfect. Good. Also there, play with your inside leg and do easy the last line. Don't go fast, make it straight and then look at the last one. Top mile, it's really good. Super, and thank you all. Nice. Yksi tämmöinen, kiitos. Wow. Lauren on hirveän hieno. Jalan asennosta vielä sen verran, niin jalustimen pituudesta. Että mä haluan aina nähdä. Sitten ollaan Greenstallioni pisteellä. Heillä on tämmönen aivan mainio elektrolyytti. Käytetään myös meillä. Ja mikäs tässä tekee niin spesiaalia? No varmaan yksi on se, että se saa hevosen juomaan niin kuin kisoissa ja matkoillakin. Eli muun muassa tässä meidän osastolla on tämä hevospalvelun laineen kaveri Tero, joka kun hän rupesi käyttämään sitä muutama kuukausi sitten,
Ja sen jälkeen kaikki hevoset, joita hän on kuljettanut, on saanut juomaan. Vaikka asiakas sanoo, että tätä hevosta et saa juomaan, niin sitten hän lähettää videon, että kato, täällä se juo. Just näin. Eli hyvä tuote. Kyllä. Suosittelen myös itse. Kuule hotelliin ja äkkiä. Vai mitä? Autolla liikenteessä. Pakko olla. Mun täytyy ehkä sitten vaihtaa vielä vaatteetkin. Lähellä tätä meidän hotellia. Tuolla pitäisi olla huomenna sitten hevoskaalassa. Onko mukavaa? Onko se muka toi? No on. On, joo tuolla. Miksi sä kysyt hölmöjä? Kysyn. Elä kysy. Koska se oli erilaisemman näköinen. Ei ole. Mihin tästä mennään sitten? Mennään suoraan. Se hotelli on siis niinku tätä rakennusta, mikä on tässä oikealla. Mutta meillä on semmonen asuntolla. Niin sanotusti ne on tuossa vasemmalla puolella. Siellä näkyy muuten näsin neula. Ja torni. Ellu ja Anne on tullut Tampereelle. Katsotaas minkälainen majoitus meillä on. Ei meillä ole mitään. Kuppisaari, me ollaan tultu ihan oikeaan paikkaan. Tänne sisään, morjens. We gonna sleep here. Tää on ihan kiva. No mitä me kylpylä mennään? Tää on paremmin. Onpa se pieni. No, onneks on kylpylä. Mitäs? Neidit on mieltä. Aivan siis super. VHS:t on ottaa mukaan. Ai, onko täällä semmosekin? Täällä on VHS:t ja DVD:t. Wow. Mikäs pissi sulla on tämmönen perinteinen? Perinteen vakkari, niin en ota muita. Ja totta kai cowboy pizza. Ai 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 ai. The next day. Nyt kuule lähdetään messuja kohti. Uusi päivä, aamupalat syöty ja hyvät fiilikset. Lähdetään katsoa mitä messulla näkyy. Kyllä. Täällä on tämmönen raviesitys alkamassa. Nyt aletaan katselemaan, miltä sitä näyttää. Good and straight again. Really nice jump. Just your right leg a bit behind and go nice in the left. Aika! Ja tosiaan ensin ratsastetaan aina päättötolpalle, sen jälkeen saa lähteä pyöttelemään. Saa valita alkujaan kuunnan kummalta puolelta haluaa lähteä. Se lähteekö täältä katsottuna oikealta vai vasemmalta, kaikki kuunnat ovat sallittuja. Kuunnan sitten ratsastaa loppumatkan oikein. Välttämättä ei laukan vaihtoja tarvi aina tehdä, voi väistää tai voi vaihtaa laukan. Harjussa mahdollista opiskella tosiaan hevostalan perus- ja ammattitutkintoa.
meillä on hyvät puitteet ja nyt ihan ensimmäisenä Suomessa varmaan aloitellaan tämmöistä satelliittikampusta tänne Lempäälään, eli pystytään opiskelemaan myös Lempäälässä Harjun oppimiskeskuksen alla hevostalouden perustutkintoa. Eikä se on ihan uusi juttu. Pavo sen takia, koska täällä on paljon vähäsokerisia ja muutenkin paljon rehuja, mitkä sopii kaikille hevosille. Just näin. Ja se ei tarvi kuntosalia, se ei tarvi, tiedän, että siihen hevoseen menee ihan tarpeeksi rahaa, niin se ei vaadi mitään valtavan hienoja välineitä eikä mitään muuta. Vaan me luodaan teille semmoinen helppo testi, ja tässä on, ja varmaan tuttuja kasvojakin sieltä löytyy, kohdistettuja harjoitteita, nämä on kaikki mun valmennettavia, ketkä tuolla tekee. Tehdään jumppapallolla. Tässä meillä on UVC-valoon perustuva haavanavaihtolaite, jota käytetään eläinten, pääasiassa hevosten ja koirien haavojen hoidossa. Laite perustuu UVC-säteilyyn ja säteily tappaa haavasta bakteerit ja virukset, joka estää infektion, joka nopeuttaa paranemista ja tehoaa tietenkin myös antibiootille resistenteihin bakteereihin. Äärimmäisen tehokas laite ja yksinkertainen käyttöön. Laitteessa on kaksi suutinta. Valitaan suutin ja kohdistetaan laite noin 4 cm korkeuteen. Laite lähettää UVC-valoa haavaan ja tappaa bakteerit ja näin nopeuttaa parannusta. Ei tarvitse koskea haavaan ja äärimmäisen helppokäyttöinen ja tehokas. Näin ollaan kuule saatu lauantai-päivä purkkiin. Ei muuta kuin huomenna uusiksi. Hyvää päivää, kuka sinä olet? Tää on Siders Bandido eli Sinte. Tää on puoliverinen. Jaha. Ja tää on Pohjanjoen Rubin. No niin. Kyllä. No niin, otetaan ennen ja jälkeen video. No, ennen ja sitten spinnataan. No ja noin pyörähdettiin takas kuule hotellille ja tämmönen tästä tuli tästä nyt. Miltä se näyttää? Näytähän nyt takakipäin. Tadaa! No ja nyt ollaan valmiina illan juhliin. Seuraava. No ja nyt ollaan menossa kuule hevoskaalaan. Vajaa kongressi. Ota lokosta kuva. Niin kuin aina. Pidetään täältä e-kirjain. Pöytäpaikkaa, teillä oli pöytä 9. Tukka Erkkilä, teille löytyy tuo pöytä 6. Tuolta Suomen. Sitten ihan käytännön juttuja sen verran, että baari tosiaan löytyy tuolta sisäänkäynnin luolta ja sen lisäksi täällä juhlasalissa on myös niin, että #yhteistyössä on voimaa. Juurikin näin. Tällä iltalla tosiaan pääsemme nauttimaan illallisesta, jotta tarjolla on 3 ruokalajin verran sekä myöskin sitten 3 eri slotissa palkitsemaan viime vuoden onnistujia. Monessakin rivissä. Oletko kaikki päässeet? Ennen kuin kukaan kaatuu, niin hevosen malja. No niin, ja nyt saa lopettaa pönöttämisen. Ja alkuruualla aloitetaan. Olet syönyt. Koko tämä hevosmaailma on oikeasti mulle niin rakas. Tää on ihan sanon kuvaamaton tää tunne mulle ja please, istukaa vaan, pidetään hauskaa. Kiitos teille kaikille, vau! Wow. Tää on ruoka. Oikein hyvä paikka juhlia näitä 21-vuotisintareita. Plus Alvi. Eiköhän kajauteta kaikki tässä. Yhtä aikaa myöskin pienet synttäritoivotukset, joten Hokku, annatko äänen? Paljon onnea vaan, Lotta, paljon onnea vaan.
päivä tarjouksena hammastarkastuksen -21%. Matalalla kynnyksellä helppoa. Jalkkari. Monipuolisia. Kiitos Pia. Sopimus on ruotsista, että hei, mikä on fiilis nyt? Hyvä. Annetaan vielä aplodit. Vuoden ratsastusseura. Annetaanko aplodit tästä? Kevääseen hevosten kanssa kuuluu? No mun kevääseen kuuluu sitä samaa, mitä mä oon onnistunut pitänyt jo monen vuoden yllä, että mä pidän just hevosten kanssa ja toivon, että ne kehittyy ja jos ei ne kehity, niin sitten ne varmaan taantuu. Miten saatte täristää jalkoja rumpun värinää? Ja näistä upeista hetkistä sykähdyttävin oli Kiira Tsyrkkuun Suomen urheilun Hall of Fame! The next day. Ja näin me saavuttiin kuule hevosmessuille. Sampan vuoro tänään. Katsotaan mitä tästä päivästä tulee. Sieltähän saapuu meidän Samppa, äijä. Saapa olet videolla. Hymyä. Elä näitä hemuvilta. Nyt on hajut on tärkeämpiä kuin porkkana. Hei se kuu. Onko Sampalla kommentteja kisoihin?
Ja näin me saatiin meidän toinen blogijakso päätökseen. Me poistumme messuilta. Messut päättyvät tähän myös. Kiitos, että jaksoit katsoa. Laita kanava seurantaan. Tykkää meistä. Käy laittaa meidän TikTokin seurantaan. Siellä tulee paljon matskua. Ja muista meidän live-lähetykset myös. Me poistumme, lähdemme Turkuun, pakkaamme sampan autoon jo kotiin kohti. Moi moi!